Huomenta. Ei olekaan pitkä aikaan tullut videoita, ollut niin kiirettä, ei yksinkertaisesti vaan, ei aika riitä. Mutta tässä on näitä, tullut tehtyä näitä kotiautomaatiojuttuja ja niin sitten mä oon ajatellut, että pitää tehdä tämmöistä jonkunnäköistä seurantaa siitä, että miten nämä toimii ja onko niistä jotakin iloa ja niin poispäin. Ja tähän sitten tietenkin tällä kesäaikana liittyy tämä aurinkosähkötuotanto ja tehdään siitä semmoinen video nyt tässä, ei tule kovin pitkään, mutta näette vähän, että miten me on tämän seurana nyt hoitanut ja minkälaiset asiat siihen niin vaikuttaa. Toki nyt mennään vielä niin käsikäytöllä näiden laitteiden kanssa, kun ei ole ehtinyt automaatiota vielä rakentaa. Mutta katsotaanpa tästä aurinkojärjestelmästä ekana tästä pihalta pikkusen ja mennään sitten tuonne sisälle ja katsellaan, mitä tuolla home-assistentin puolella on tapahtunut. Joo, eli inverteri on tuommoinen Froniuksen symo ja miepaan siitä nämä jonnekin tänne. Niin, nuo teot siitä ja sitten aurinkopaneelit, niiden teot kanssa laitetaan nekin johonkin tuohon paikka. Ja siitä järjestelmästä. Sitten jos teitä alkaa kiinnostamaan, niin minä voisin sen alkuperäisen laskelman kaivaa esille, missä näki tämän niin kuin entisillä sähköhinnoilla sen, että se takaisinmaksu jäi ja kuinka monta vuotta se sitten on ja mitä tämä laitteisto asennus maksoi silloin. Olisikohan sitä 4 vuotta, 5 vuotta aikaa. Ja nythän ei ole aurinkosähkökeli olleskaan, mutta katsotaan tuota historiat, josta kun on saanut semmoista jo kerättyä, että millä se näyttää. Ja säätietoja kerätään tämmöisellä Daviksen Vantage Pro 2. Tämä on tämä sääasemaharrastus ollut pitkä. Tämä on tämä tolppa ollut tässä jo toistakymmentä vuotta ja sillä se näyttääkin, että uusiksi pitäisi tehdä. Ja siellä on sitten lämpötila, kosteus, ilmanpaineanturit. Katolta löytyy sitten tuulianturi, UV ja auringonsäteilytehoanturit. Ja tää on semmonen pitkä harrastus ollut tämäkin, että tosiaan pitkästi toistakymmentä vuotta. Ja aikoinaan pii vähän aikaa jopa nettisivua, missä oli salamatutkat. Ja salamatutka mulla olisi edelleenkin. Pitää vaan miettiä, että laitanko mä sen jossakin vaiheessa takaisin käyttöön. Mutta siinä olisi sitten se, että jos se laittaa käyttöön, niin sitten pitäisi rakentaa nettisivut uudestaan ja se on työlästä. Ja eipä tässä oikeastaan muuta tältä erää, että lähdetäänpä tuonne sisälle katselemaan, että millä se näyttää nuo Home Assistantin kanssa nuo jutut. Ja kelihän on kyllä taas lunta tulleen ja tässä on ollutkin tosi hyviä keliä jo pitkään aikaa muuten. Ja eipä mitään, palataanpa hetken päästä. No niin, jatketaanpa tuolla pihalla käytyjä asioita ja mitä mä oon täällä sitten sen jälkeen, kun on nuo sellyt asennettu ja mitenkä tätä on tätä automaatiota niinkö mietitty, niin tai oikeastaan automaatiota ei ole tehty vielä yhtään, eli nyt tällä hetkellähän on ainoastaan käytössä se semmonen niinkö hintarajaohjaus sille, että mitenkä voidaan vesivaraajaa ohjata sen hintatiedon mukaan. Nyt se on niinku ainut, mikä on tällä hetkellä käytössä. Mutta se tiedon keruuhan on sitten niinku aika olennainen osa ainakin omasta mielestä. Ja hommassa sitten löytyy tämmöinen lisäosa kuin Influx DP. Eli tämä on tämmöinen tietokanta, johon voidaan vähän saman tapaisin kuin MySQL ja niin poispäin. Ja tännehän mä nyt sitten kerään tietoja. Eli täältä voidaan katsoa, että minkälaista tietoa tällä Influxi on kerätty. Täältä voidaan katsoa vaikka, että talo, power, totaali. Ja täältä saadaan niin kuin tehot ulos. Ja täältä nähdään sitten otetaan pois. Niin täältä nähdään, että nyt tämä aikajana on yöllä 3 tähän
lauantai-aamuun, niin tuolla näkyy päivämäärä ja kelloaika ja tämmöistä tehoa meidän oma kotitalo niin talo itsessään ottaa, että se ei ole koko kiinteistön sähkön kulutus, vaan tai itse asiassa tämä on tehon mittaus, niin minkälaista tehoa se ottaa niin keskimäärin. Tästähän me voidaan katsoa, että yön aikana se on otellut tuolla, olisikohan 700 wattin luokkaa. Tämmöinen pikaisesti katsottu. Näistähän voi sitten ottaa keskiarvot ja laskea mitä vaan. Mutta tänne se kerätään tämä tieto, eli tämmöisen databaseen. Ja miten se databaseista sitten saadaan niin kivasti graafeiksi, niin on tämmöinen sovellus kuin Grafana. Ja tänne me on tehnyt sitten tämmöisen ikkunan, mikä mulla on niin pääasiassa seurannassa. Mulla on yksi monitori tuolla olohuoneessa, mikä näyttää tämän tion mulle koko ajan, että mä pystyn seuraamaan sieltä, että paljonko vaihevirrat eri vaiheilla. No tälleen kesäaikana näillä kuormituksillahan nyt ei sillä lailla ole isoa merkitystä, mutta se, että talviaikana, jos sähkö on halpaa, niin totta kai sitä kannattaa silloin käyttää, kun se sähkö on halpaa, niin maksimaalisella teholla tämmöisessä tapauksessa, koska kun on pörssisähkössä. Ja sitten näitä sääasematietoja täällä, mulla olisi tähän paljon muutakin lisättävää, mutta kun on joutunut vähän karsiin sitä, että mitä nyt laittaa, ja näitä näyttöjähän voi tehdä vaikka kuinka paljon lisää, mutta mä en ole vielä ehtinyt tehdä kuin tämmöisen, mitä voidaan käyttää niin kuin ohjauksiin. Ja sitten mulla on täällä tämän hetken pörssisähköhinta, eli tämä on historia, täällä etnee vielä tulevaisuutta, että se on itse asiassa siellä Home Assistantin puolella, niin kuin viimeksi näytin, niin siellä on se tulevaisuuden peilaava sähköhinta sitten. Sitten on tuossa näkyy tämän hetken aurinkosähkötuotanto ja talon tehon kulutus, ja tässä on sitten graafi siitä, että tämä on minusta sillä lailla hyvä graafi, että minä pystyn tästä niin kuin nopealla vilkaisulla näkemään, että kuinka paljon aurinkosähköstä menee omaan käyttöön ja paljonko menee myyntiin. Ja nyt kun keli on huono ja aurinko ei paista, niin käytännössä kaikki aurinkosähkö menee koko ajan omaan käyttöön. Ja sähköhintahan on tällä hetkellä halpa, niin ei sitä myyä kannattaisikaan, vaan käyttää niin kuin mahdollisimman paljon itse. Ja sitten tästä on tietenkin helppo niin kuin ajatella sitäkin, että no, mikä se on sitten semmoinen sopiva hinta, että milloin kannattaa se sähkö myyä ja milloin se kannattaa käyttää itse. Ja tähän ei ole semmoista ihan suoraa vastausta, mikä toimisi kaikille. Mutta oman arvioni mukaan niin meidän taloudessa niin se olisi tuolla noin 15, tai sanotaan, että 10 ja 15 sentin välissä riippuen siitä, että kuinka paljon on sillä hetkellä sähköautojen akkujen tilanne, että mikä on vesivaraja ja lämpötilatilanne, ja tarvitaanko astianpesukonetta, pyykkikonetta, kuivausrumpua. Ja, eli aina jos on se tilanne, että pystyy niinku omaa käyttöön käyttämään, niin se lähtökohtaisesti kannattaa silloin käyttää. Ja sitten se sähköhinta pitää olla aika paljon, no sanotaan, että siellä 10 ja 15 sentin välissä, että kannattaa edes miettiä, että myykö sitä sähköä vai käyttääkö itse. Koska tällä hetkellä, jos katsot, että sähkön spot-hinta on 5,5 senttiä, ja tuossa on verot mukana, niin siihen lasketaan siirto, niin se tämän hetken hinta olisi noin 13-14 senttiä. Niin siinä olisi se kipuraja sille, tai se myyntiraja, että jos sähköhinta olisi yli sen, niin silloin mä sen möisin. Ja sitten jos on sen alle, niin pyrin käyttämään itse. Ja tähän mä oon sitten lisännyt sitä omaa seurantaa varten, niin tämä sähköhinnalle, niin se näyttää niin kuin tuntikohtaisen hinnan, että mitä se on. Ja mä oon tästä jättänyt desimaalit pois helpottamaan tuota seurantaa. Mutta nyt voitaisiin sitten vähän vilkaista, että no, miten ne muut päivät on mennyt. Tilannehan on täällä eilen ollut silleen, että jos katsotaan tältä alhaalta ensin, niin yöllä on ollut sähkö halapaa. Sitten hinta on lähtenyt nousemaan. Kävi korkeimmillaan 13 sentissä. Todennäköisesti vähän desimaaleja päällekin. Niin tämä aamupäivän ajan, niin mun tuohon asti tämä alue tässä välissä, mikä on. Niin tämä on käytännössä myytyä energiaa.
Ja me on kyllä tässä miettinyt, että me todennäköisesti laitan tähän niin se energiamäärän jatkossa, että tämä on nyt tehokuvaajat vaan, että miten sitä tehoa on käytetty. Ja sitten kun sähkön hinta on pudonnut tuonne 5 senttiin, niin sen jälkeen mulla on lisännyt tämän oman käytön sille, että tässä on ollut vesivaraaja päällä, sauna päällä, eli meillä on aina valmis kiuas. Eli se on laitettu myös tuohon aikaan päälle. Astianpesukone, pyykinpesukoneet on laitettu tähän asti päällä. Eli siinä on käytetty se oma aurinkosähkö niin kuin käytännössä kokonaan, ja sen lisäksi on verkosta vielä ostettu tämä osuus täältä. Ja sitten jos sitä miettii, että no miten tämä kannattaisi tehdä, niin tässähän on myös sille, että koska sähköhinta oli halpa, niin mä sitten eilen oli tarvetta muutenkin sille, että piti pestä pyykkejä ja sitten pesukoneita, niin niitä ei oikein pystynyt kunnolla ajasta, niin sitten ajattelin näin, että kun sähkö oli kohtuu edukasta, niin ostettiin verkosta se tarvittava lisäenergia sitten. Ja sitten aurinkotuotantohan on loppunut täällä. Tästähän voi jo katella, että 8 aikoihin illalla vielä tulee 200 wattia, että kun on tämmöinen etelän puolelle oleva aurinkopaneelisto, niin se tuotanto käyrä aika lailla tämän mukaan, että se huipputehot on siellä, voisi sanoa, että 1,5–3 tuolla välillä. Tämä on pikkusen vaihtelee sitten tämä niin kuin se vuoden ajan mukaan, että kun kesä tulee, niin piikki on vähän ylempi. Ja sitten kun on tälleen keväästä ja syksystä, niin piikki jää tähän alemmaksi sitten. Mutta tähän voisi olla sitten semmoinen lisäjuttu, että toki pitäisi jaksaa laskea sitten takaisin maksuajat ja muut, niin jos laittaisi toisen paneeliston, joka olisi suunnattuna itä-etelä-akselille kahteen niin kuin tämmöiseen haaraan, niin se aikaisemmin se auringon sähkön tuotanto lähtisi täältä ylös ja pysyisi myöhempään iltaan päällä. Mutta jos näistä minunkin kulutuskäyristä katsoo, niin aamuenergian ei kauheasti kannata satsata, toisaalta iltaenergian kannattaisi satsata. Mutta niin, mitä me nyt tästä sitten opitaan, niin omat kulutustottumukset, niin olen ajatellut näin, että kun ne on tietyn mallin mukaiset, niin tämä aurinkosähkö, niin tämä olisi niin kuin ajatus sitten automatisoida jatkossa niin, että vesivaraaja hoidetaan automatiikalla sille, että se käyttäisi aina kaiken aurinkosähkön siihen, mitä on mahdollista käyttää. Ja sehän meidän käytössä kyllä riittää tuo aurinkosähkö siihen vesivaraajan lämmitykseen. Niin sitten se loppuaika sitten käytettäisiin esimerkiksi sähköautojen lattaukseen. Mutta sitten on tämä ihmisseuranta siinä osa tätä juttua, koska väkisinkin astianpesukoneet, pyykinpesukoneet, niin ne jää aina ihmisen huolehittavaksi. Ja sitä on niin kuin vaikea automatisoida. Ja tämän avullahan sitten, jos virtaa ja energiaa riittää, niin voi lisätä näitä niin kuin automaatioita, seurantoja, laskentoja. Ja mitä enempihän sen saahan sille, että sitä ei tarvitse ihmisen itse huolehtia, niin sitä paremminhan se energia tulee sitten hyödynnettyä täällä. Mutta joo, tämmöistä täällä ja eipä tässä oikeastaan muuta nyt tällä erää, että tämmöinen pikakatsaus siihen, että mitä on tapahtunut ja mitä ehkä tulee tapahtumaan ja vähän ajatuksia, että miten näitä aurinkosähköä kannattaa hyödyntää. Ja eikä siinä. Palataanpa asiaan tässä seuraavalla videolla. Ei se ole kuin heikun keikun.